Nordic ID on tehnyt meille RFID-ratkaisun. Medanta on suomalainen ammattimuotitalo, joka pukee yritykset ja heidän työntekijät parhaimpiinsa. Me ollaan uudistettu ammattimuotia 15 vuoden ajan ja meidän erikoisosaamista on tekniset materiaalit. Nordic ID:n RFID-ratkaisu on ihan koko meidän palveluliiketoiminnan perusta, eli se on meille todella merkittävä työväline, kun me suunnitellaan meidän operatiivista tuotantotaloutta. Jopa ihan läpimenoaikojen näkökulmasta niin me mietitään meidän kapasiteetin riittävyyttä ja tuntia päiväkohtaisesti tehdään tuotannon suunnitelmia. Eikä likapyykki pystytään tänä päivänä lukemaan niin kuin massaluentana sisään, eli ei tarvitse lukea yksi kerrallaan, vaan pystytään lukemaan vaikka rullakollinen kerrallaan tuotteita. Nordic ID:n RFID-ratkaisun raportointi on äärimmäisen laaja, helppo luettava, ymmärrettävä ja meidän tähän hetkiseen tarkoitukseen todellakin tarpeellinen ja meidän asiakkaat on siihen myös äärimmäisen tyytyväisiä. Nordic ID on kyllä tarkalla korvalla kuunnellut meidän tarpeita, jolloin me voidaan myös sinne räätälöidä erilaista uutta toiminnallisuutta. Kun ollaan opittu käyttämään tätä uutta järjestelmää, niin kaikki on kokenut sen niin kuin helpommaksi ja nopeammaksi. Nordic ID:n RFID-ratkaisu on erittäin merkittävässä asemassa meidän vastuullisuuslaskennassa. Ja tämä ratkaisuhan mahdollistaa meille tuotteen elinkaarilaskennan, mikä on todella tärkeää ymmärtää. Nordic ID on mahdollistamassa meidän kasvua ja skaalautumista tulevaisuudessa. Eli mä uskon paljon tähän yhteistyöhön ja sen takia voin sitä kyllä lämpimästi myös suositella.